With Luca. Siinä varsin nuori, kilpailijakoira, tänä vuonna huhtikuussa täyttänyt 2 vuotta. Kiinalla eiliseltä hyppyrärataan tuloksena 25.91. Chaoping Yu with Mini. Let's bring home Chao Kim and Mini. Sending off his sister to Luca, both young dogs, April this year, 2 years old. Let's hear it for Jun and Jingxin.